Ja ykkö. Sossusta suoraan leipäjakeluun tänä aamuna ryntäämme. Vasta tuulta ja pakkasta riittää, vaan päästiinpä keulille. On monenlaista ohikulkijaa Hesarin aamuruuhkassa. Joku pokkana katsoo kieroon kuin Stalinin patsasta. Ja sitten on ne, jotka eivät kykene kulkemaan samaa puolta jonon ohitse. Joku hermona hänniltä huutaa, tämä ei ole tarttuvaa. Leipäjono jenkka, leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän. Henkka on lapsuusajan ystävä, joka itsensä koulutti tohtoriksi ja parempaan työhön, jota riitti vain vuodeksi. Vaimo ja lapset eivät jaksaneet akateemista köyhyyttä. Meni kämppä ja koira ja duuni, jäi työttömän leiviskä. Ja mulla on työ, joka leiville ei lyö, ja muutenkin kaikki voimavarat syö. Mainoslehtiä yöt läpi kuskaan, siitä muutaman euron saa. Leipäjono jenkka, leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän. Yhdessä helpompaa on jonottaa joka päiväistä leipäänsä. Vaikka ei ole ihmisen hommaa seisoa täällä kylmässä. Hämminkiä ja käsirysyä oven aukaisu aiheuttaa. Kassi kahmalo kaupalla täyteen, näin parhaimman saaliinsa. On eineksiä sekä makaronia, eikä vieläkään yhtään vihanneksia. No täytyypä kurkata vissiin lähikauppojen roskiksiin. Leipäjono jenkka, leipäjono jenkka, letkassa mennään minä ja Henkka ja muutama muu sekä hän, joka ansaitsisi enemmän.